Hyvää päivää. Kuinkas teitillä menee? Meillä on täällä viileä aamu. Toki aurinkoinen hieno ilma ja jumalattoman kylmä tuuli käy. Nenän päässä tippa ja pari astetta lämmintä. Minä tässä tämmösen Yamahan kanssa yllätys. Tää on tätä on korjattu ja ehjätty. Ja nyt taas korjataan ja ehjätään. Ja voitteko arvata? Mulla on tulpahattuja kädessä. TDT 132 by Yamaha. 5 kilo-oomin esivastuksella olevat tulpahatut. Minäpäs näytän teille yhden asian. Pistetään toi tonne oomipuolelle ja mittari vaikka toho johonkin. Ja toi vaikka tohon, katsotaan näkyykö se sinne teillekin. Nyt tehdään taas tällainen laiskan miehen hommaa. Näkyy se teille siinä, hyvä. Sitten minä otan tuosta se on automaatilla ja oomilla. Minä otan tosta ton tulpahatu. Pistän tämän toisen piuhan tänne tulpin osaan ja tämän tänne johtimen osaan ja pistän johdon kiinni. Oho, jestas 430 kilo-oomia. On siellä nyt vähän ehkä. Sitten otan tämän toisen. $94. Morjes. Siellä pitäisi olla 5. Plus miinus. Ja tämä ei käy tämä kone. No ei ole mikään ihme. Tää on tämmönen alkujohdanto taas tähän asiaan, kun kevät tuli, lumi suli. Miten se nyt meni? Puli. Niin. Siitä, että ihmetellään, kun ne vehkeet ei pelaa. Lyhyesti perämoottoreiden, veneen moottoreiden huoltoon meillä täällä Pohjolassa. Nehän seisoo useamman kuukauden käyttämättä ulkona, sisällä jossain ihan sama missä. Ja sitten syksyllä kauhea rempa päälle, että huoletaan ne koneet talveen vasta. Ainoa asia, mitä tarvii koneelle tehdä syksyllä, varmistaa, että se talvehtii ilman jäätyvää vettä. Glykolikäsittely tarvittaessa, paikat tyhjäksi normaali järvi-merivedestä, mitkä voivat jäätyä. Ja sen jälkeen tarkistetaan muut jäätyvät kohteet, eli vaihteisto kautta perä, mihinkä voi päästä vettä. Tarkistetaan se öljy, että siellä on öljyä eikä vettä, eikä niiden yhdistelmää, muljua. Ettei se pääse halkeen, kun se vesi jäätyy siellä sitten. Se tarvittaessa vaihdetaan ja tarkistetaan se peräöljy alavaihteista. Sitten nelitahtimoottoreissa öljyn vaihto talveen vasten ja käyttö, että se uusi puhdas öljy leviää sinne koneeseen. Ja niin ne hyvineen talvisäilytykseen hyvää talviunta. Sitten keväällä, kun nämä kelit rupeaa lämpiä, linnut laulaa ja järvi rupeaa, vesistö, meri, mikä nyt missä oletkin, niin se rupeaa antautuun jään ikeestä. Niin sittenhän se alkaa se kauhea niin sanottu kiima siihen hommaan, että nyt on pakko päästä. Ja yleensä venemessut laukaisee sen aika monella. Ja sitten nämä kelit. Toki nyt ei ole mikään ihan vähän tämmöinen substrooppinen käänteinen keli. Kauhea tuuli, tää ei ole kuuma, kostea tuuli ja aurinko paistaa, vaan ihan pirun kylmä tuuli. Mutta joo. Sitten ruvetaan kattoon sitä veneilykautta vasten se kone, että se on kunnossa. Siellä ei vuoda mikään, siellä on pensat siellä missä kuuluu, öljyt siellä missä kuuluu ja kaasuttajat, ruiskuvehkeet, kaikki, että siellä on suodattimet kunnossa ja että sillä on mahdollisuus toimia. Sille voi sen talven säilytyksen aikana tapahtua ihan mitä vaan.
Nämä on koneita. Tuossa on termostaatti, jos ei lämpiä, tarkistakaa. Ja se kannattaa tarkistaa aika ajoin ihan muutenkin. Niitäkin on nähty aika paljon V-koneita, missä on 2 termostaattia, niin toinen ei olekaan toiminut ja se on morjes se kone sen jälkeen. Leipooki. Ja just tämmöiset tulpahatut, jos ei se käy kunnolla, niin ensimmäisenä tarkistetaan ne perusasiat, mitkä vaikuttavat siihen käyntiin, mikä on ihan yksinkertainen katso. Tulpat, puolat mitata, jos ei se käy. Tulpahatut, jos ne on vastuksella. Kaasarit, onko ne päästetty tyhjäksi vai onko sinne pistetty joku säilöntäaine sinne pensaan, ettei se lillinki jää tonne, kun bensiini haihtuu ja kaikki reijät tukossa. Tämmöisiä pieniä asioita ihan kaikessa rauhassa tutkii ja katsoo ja käyttää sen moottorin läpillä pöntössä, mitenkä nyt, taikka kiikuttaa sen sinne rantaan ja rampilla käyttää toki niin, ettei muiden menoa, nostoa, laskua häiritte kauheasti. Ja sen voi oikeasti laittaa käymään ja katsoa, että se lähtee käymään ja käy. Ilman sitä vettä. Ei mene rikki mitään. Ei sula vesipumput, siipipyörät, hajoo, ei. Ne ei muutamassa sekunnissa mene miksikään. Varmistaa sen aina, kun ennen kuin laskee sen kärryltä, jos on kärryllä se käy vene, että katsoo, että se käy. Ja jos se on vene paikalla siellä vedessä, järvessä se vene, meressä, missä vaan, nestepitoisessa aineessa, niin pistää sen käymään sen koneen ja antaa sen käydä lämpöiseksi ja kurkkaa välillä aina, että siellä on kaikki kunnossa, ennen kuin lähdetään mihinkään. Että ei ole sillain, että köydet irti ja kone käymään ja sitten tuskaillaan, kun ollaan siellä rantakivillä tai toisen veneen kyljessä tai missä vaan. Kone käymään aina ennen lähtöä hyvissä ajoin. Ja siihen huoltoon kun palataan, niin silloin keväällä mennään läpi ne, vaihdetaan ne peräöljyt, vaikka uudestaan ne moottoriöljyt, jos on tarkka jätkä. Mutta ne, mitkä siellä talven on ollut, niin tuskinpa tarvii. Jos sinne on kosteutta vähän kertynyt, se haihtuu sieltä kyllä pois. Mutta näin se vaan se asia nyt menee. Se on ihan turhasta huoltaa kauheasti sitä konetta silloin syksyllä, kun ne on keväällä uudestaan kaikki edessä. Täällä ei ole nyt kaapelit kiinni. Ne on täällä. Nämä pitää kaikki passata. Täällä oli kaikki ihan Siellä on nyt jokut tulpahatut. Siihen tulee uudet. Noin 30 € kappale nämä Jammun omat. Ja NGK:lta löytyy tuommoista muovista. Mulla on siinä nytkin yksi tämmönen, missä on 5 kilo-ohmin vastus. Ja tämä on sillä tyhjäkäyntin ostolla tämä kone. Taikka kaasarit. Annan vähän käsikaasua hänelle. Noin. Siinähän se nyt käy ja hänellä oli tulotietona semmonen, että ei käy. Ei varmaan tommosilla hattujen arvoilla niin ei varmasti käy. Ja nyt siellä on ne vanhat tulpat. Muistakaa aina, kun moottori ei ole käynyt kunnolla, joku sylinteri on mykkänä, se tulppa on kastunut, kun se ei ole käynyt, niin ainakin se tulppa uusitaan. Ei se tulppa tykkää siitä, kun se on märkänä siellä ja se saa kipinän joskus ja jouluna, niin ei tykkää. Näin se käy. Se on nyt noin suurin piirtein perussäädöistään. Tää ei ole pelannut kunnolla aikoihin, niin sillä mennään tänään mahdollisesti ajan. Jos luoja suo. Keli on kyllä hieno, huvittais kauhean. Jos avattais toi veneilykausi tänään ja mennäs vesillä käymään. Mutta 40 Jammu käy oikein nätisti. Ja lämpiääkin, niin kuin kuuluu. Sekin kannattaa tarkistaa aina, että se moottori myös lämpiää. Se pitää kättä kestää tyhjäkäynnillä tän koneen. Silloin se on siellä oikeassa lämmössä.
Joo. Sehän toimii. Minä rupean säätelemään siitä nyt minä katkon tästä omenapuusta näitä oksia, kun ne änkee mun päälle. Minä rupean säätelemään vielä kaukkarin vaijerit ja sen sellaista. Sitten siinä pitää vähän putsata, se on vähän sotkunen, niin pestään se. Ja sitten tässä oli trimmin nappi tästä koneen kyljestä. Oli ottanut itteensä. Niin tämän napin saa irti, tuolla on 2 ruuvia ja 3 johtoa. Värit väriin ei mene sekaisin, sen pystyy purkkaan. Tää kaulus lähtee sitten ensin, kun otatte sen tuolta pois. Sitten siinä on sellainen kumislurpa ja sitten se purkaantuu ihan palasiksi. Tämän napin keskellä on tappi ja jousi, älkää hukatko. Ja sitten siellä on yksi sellainen keinu ja kosketuspinnat, kontaktipinnat. Putsatkaa hyvin ja pistäkää vaseliinia, niin taas pelittää. Tää oli aivan hapettunut. Se toimii kans nyt. Ja tämä nappi toimii täältä aina kun on päävirta päällä. Siksi se on täällä, niin ei tarvitse kiivetä sinne tavallaan sinne veneeseen, jos huollossa tai kuljetuksissa, niin voi täältä painella. Hän on siinä sitä varten. Joo. Ei kai meillä tässä muuta. Toki joo, siellä oli jotain kyssäreitä taas tullut kauheasti ja mä en ole vaan saanut aikaiseksi tehtyä niitä kysymys-vastausjuttuja. Tarttisiko mun tehdä? Kyllä kai. Siellä joku kyseli jostain Puolasta arvoista. Vastasinkin hänelle, että kun se on vähän sitä Puolastakin, mikä arvot siellä pitäisi olla. En voi sanoa, että onko joku arvo oikein. Siihen vaikuttaa tulpahattu ja sitten se lämpötila. Ja se lämpötilakin on metka asia, kun rupeatte miettimään, niin se vaikuttaa ihan kaikessa. Joka paikassa. Lämpö on seuranamme. Vaikuttaa viskositeettiin ja vastukseen sähkölaitteissa ja kaikenlaisia. Se on. Täällä maailmassa on niin paljon kaikkia muuttuvia tekijöitä näissä vehkeissäkin. Niitä vaan pitää sitten tutkailla. Ja mitä paremmin sä tutustut siihen omaan laitteeseen, niin sähän kuulet siitä heti, että jahan nyt ei ole kaikki kunnossa, jos se käy vähän erikoisesti. Kannattaa opetella kuuntelemaan vähän näitä vehkeitä, niin säästyy monelta. Lyöt sen rannassa käymään ja miksi se on ton kuulonen, niin ei tarvi sitten sillä haavilla ja muovipussilla meloa takaisin sieltä. Semmoistakin on nähty. Oon vissiin kertonutkin senkin jutun. Joo. Minä tarkastan hänet nyt loppuun ja pistän kaapelit kohdalleen ja käydään ihan noilla hatuilla ajaan se. Mä vaihdan sinne vaan tulpat. Pestään ja silleen. Tämmönen perjantai-aamu mulla. En minä tiedä koska tää ilmestyy. Se voi olla, että tää tulee vasta ensi toukokuussa. Mutta kumminkin. 6H4. Eli 40 Yamaha joku 90 jotain. Mikä tää? Onko kirjaimella Bertta? Joo. Palataan asiaan. Me katsotaan, jos me mennään vesille. Tällä. Muistakaa peukkua johonkin päin. Mä pistäisin ainakin ylöspäin ja tilaisin kanava. Wow. Se on moro.